Mä oon Veli Virtanen. Ja mä oon Max Gerond. Ja me otetaan tänään Game of School täällä terminaaliin Kerasuudessa hallissa. Ja meillä ei ole kummallakaan mitään aikakemusta täällä, että saa nähdä mitä käy. Kyllä. Joo. Eiköhän mennä parkille. Joo. Ja nyt me otetaan KPS siitä, kun me aloittaa. Max. Elikäs mä aloitan Heal Triplavipillä. Joo, mä teen nyt kiki tuohon boksiin. Nyt se on taas mun temppu ja mä teen triple fingerin tuohon boksiin. Mä tein kolmonen tuplavin partolla. No niin, nyt se on 1-0 ja mun teppi tulee olemaan Dekra Bansus Breedista. Max ei ländänny ja se on mun temppu. Mä teen Unless Kickless Laten tähän. Okei, no mä teen saman kuin äsken. Oh. Joo, mä teen sen saman. Unless Kickless Laten tähän. Elikäs mä teen heel rivan rivan kiklasin. Mä koitan vielä kolmannen ja viimeisen kerran. Unless Kickless Laten. Peli on nyt 2-0 ja mä teen vikan kerran yritän tuota Dekra Bansus Breedista. Elikkä se on mun temppu ja mä teen tuohon triplereni. Okei, elikkäs peli on nyt 3-0 ja mä teen front. Se on mun temppu, mä teen kivipuri. Joo, ja mä yritän uudelleen sitä front. Joo, no mä en nyt tommosia lähde koittaa ja mä teen sen kikibrin tuplaa uudestaan. Joo, ja nyt se on mun temppu ja mä teen tuplavin riivan riivan. Mun temppu, mä teen riivan riivan tupla.
nyt peli on 4-1 ja kun tulee olemaan kolmannen kiklaskin. Mä teen 6 siihen kiklas. Joo, ja mä yritän uudelleen sitä kolmannen kiklaskin. Joo, peli on 4-2. Mä teen 6 vippiä tuohon. Joo, ja nyt se on mun temppu ja mä teen finger rotorla. Se on mun temppu, mä teen bar. Joo, mä teen vipaamalla skiklistä. Elikäs nyt se on mun temppu ja mä teen full heel tuolla. Joo, mä teen vielä kerran vipaamalla skiklistä. Joo, ja nyt se on mun temppu ja mä teen vip triple. Mä nyt lopetan tän pelin, mä teen kikin brittu. Joo, ja nyt se on taas mun temppu ja mä vedän vip triple. Okei, mä koitan back invertit. Ja peli päättyy. Werneri voitti. Elikkäs joo. 5-2. 5-2. Hei, hyvä peli kättelyä.